On sitten minä Rantalomi ja Karjalainen ja sieltä sitten takaa lähtee matkaan Petri Makkula, Jaana Soppa. Ja näin kaikki valmista. Äärijärjestelmät marssivat sinne sivuun. Punaista lippua näytillä, sitten katseet kohden valoja viiden kierroksen rökäisy tiedossa. Nyt sitten menoksi eikä meininkiä. Vilppiä tietysti ei pitäisi heikkaan saisi ottaa. Näin lähdetään liikkeelle. Sieltä lähtee sitten näin mustat, että sieltä lähtee sitten näin mustat. Joni Manninen ja Tero Manninen ottaa tuon kärkipaikan kakkospaikalle kurvallisesti Eero Karlov-Lipstock. Ja siitä sitten katsotaan, miten tästä oma kehittyy. Siellä on Markku Artila, Matti Liekari. Nousevat kolmanneksi, neljäntenä nyt Eero Karlov-Lipstock. Ja niin kuin tuossa todettiin, niin viiden kierroksen kilpailu, se tarkoittaa sitä, että siellä nyt sitten mennään eikä meinata. Elikkä Joni Manninen ja Tero Manninen siellä kärjessä. Sieltä nousee sitten myöskin Markku Artila, Matti Liekari tuonne kakkospaikalle. Hyvä. Aika mielenkiintoista. Se on Tero Manninen. Nyt kulkee. Joni Manninen siellä sarvissa, mennään kärjessä. Siellä on Markku Artila, Matti Liekari tulee kakkosena. Katsotaan tässä nyt, mikä on homman nimi. Tässä tapahtuu vaikka mitä. Elikkä siellä myöskin Petri Makkula, Jaana Soppa nousussa ja siellä heidän edellään kolmantena tällä hetkellä Markku Hurmijärvi, Pekka Rahkonen. Ja sieltä nousee sitten Eero Karlov-Lipstock sinne rinnalle, sieltä Makkulan rinnalle. Kärjessä kumminkin